Ja tänään ottelun erätuomarikolmikkona Jouni Tilli, Lauri Jäämaa sekä David Wunder. Topon pelistä mainittakoon sen verran, että sarjan ensimmäinen ottelu tappio Pelikarhuille. Siinä ottelussa ainoastaan aloitusviisikko ylsi pisteille, kun taas sitten tuossa viime tiistain ottelussa jo pisteet tiliä pystyi kartuttamaan lähes kaikki joukkojen pelaajat. Ja mikä merkille pantavaa, vapaaheittoprosentti on ollut todella hyvä. Mutta nyt sitten tähän elävään kuvaan ja elävään otteluun, ensimmäiseen hyökkäykseen Cats. Ja sieltä Risto ja sivurajalla Torppa jatkaa. Meri Kanerva, Tessa Virtanen, Kanerva ja syöttöön väliin ehti Lotta Hämäläinen. Korinalta Jenna Toivonen ohi. Maud Aguay, Davenport harhauttaa ja nostaa ottelun avauskorin. Saara Behm ja 3 pistettä onnistuneesti Saara Behm. Lukemat 2-3 Catsille. Tessa Virtanen, Taru Tuukkanen, Davenport ajaa ja nostaa ohi. Levypallo Catsille. Lotta Hämäläinen, Mari Kihlström, Jenna Toivonen ja palloa ei otettu tuossa matkalla mukaan, niin se ei ollut palautus, vaan päätyraja Torpan pojille. Taru Tuukkanen ja häntä puolusti Sierra Parrott. Hyökkäysaikaa 10 sekuntia. Meri Kanerva, Tessa Virtanen, Maud Aguay ajaa ja nostaa rautoihin. Aguay uudemman kerran, mutta häntä rikotaan. Virheen tekijänä Lotta Hämäläinen, ensimmäinen virhe ja ensimmäinen joukkuevirhe. Tosin tuossa taisin hieman oikoa, kuulutin virheen tekijän ennen kuin tuomari näytti sen. Mutta ehkä se tässä meni, kun ei kukaan muu ollut kuuntelemassa. Davenport. Ja nostaa ohi, taistelee kuitenkin levypallosta, mutta taistelu päätyy kiistaan ja nuoli osoittaa Topon hallintaa. Maud Aguay, Davenport ajaa ja nyt sitten nostaa toisen korin tähän otteluun 4-3. Sierra Parrott. Kaaren takaa 3 pisteen heittoon Saara Behm, tällä kertaa rautoihin. Torpan hyökkäystä nostaa siinä Meri Kanerva. Syöttö ei kuitenkaan tavoittanut omia ja vuorostaan Cats hyökkää. Lotta Hämäläinen. Vastassa toinen 11 Tessa Virtanen.
Siellä Sierra Barrett menettää. Tessa Virtanen, Taru Tuukkanen ja Taru vapaaheittoviivalle. Catsin 5 Sierra Barrett, ensimmäinen virhe ja toinen joukkuevirhe. Kotijoukkue Torpan pojat vaihtaa kentälle 12 Kelsey McClure. Ja Taru Tuukkasella 2 vapaaheittoa. Toinen Tarun vapaaheitosta onnistui ja näin lukemat taululla 5-3. Meri Kanerva. Taru Tuukkanen. Ja siinä sitten syötön katkossa Lotta Hämäläinen, joka ajaa loppuun asti korille. Häntä rikkoo Erika Davenport. Ensimmäinen Erikan virhe ja ensimmäinen joukkuevirhe. Lotta Hämäläinen vuorostaan vapaaheittoviivalle, 2 vapaaheittoa. Ja näin 2 onnistuneella vapaaheitolla Lotta Hämäläinen tasatti lukemat 5-5. Taru Tuukkanen, Moda Guei, Meri Kanerva, Erika Davenport, Moda Guei ajaa ja menettää siinä pallon. Lotta Hämäläinen toiseen suuntaan ja vielä namutellaan, ehkä jopa yksi syöttö liikaa. Molemmat joukkueet vaihtaa. Catsilta kentälle 9 Helmi Valtonen ja kotijoukkue Torpan pojalla kentälle 18 Nea Kuisma ja viime tiistaina pitkästä aikaa paluun koripalloparketeille tehnyt Henna Salomaa. Hämäläinen. Kelsey McClure. Virhe. Toinen joukkuevirhe Torpan pojille. Ja Cats jatkaa hyökkäystä. Hyökkäysaikaa jäljellä virheen jälkeen 14 sekuntia. Ja Catsin torin jälkeen Nea Kuisma, McClure, Taru Tuukkanen kuumassa. Meri Kanerva ajaa, nostaa ohi levyssä Nea Kuisma, joka nostaa 2 pistettä ja tasoittaa ottelun 7-7. Ja kun toisen päässä 3-2 takana Jenna Toivonen ohi, McClure ajaa, jättää taakse Kuisma, Kanerva, Henna Salomaa, Taru Tuukkanen, Nea Kuisma ja näin Nea nostaa jo toisen korin tähän otteluun. Lotta Laaksonen ajaa loppuun asti puolustuslevypallon noukkii Taru Tuukkanen, joka nostaa samalla myös sitten hyökkäyksen. Meri Kanerva, Tuukkanen ja tällä kertaa nosto ohi. Toiseen suuntaan hyökkää Cats ja Helmi Valtonen
Henna Salomaa rikkoo, eli virhe hänelle, kolmas joukkuevirhe Topolle, ja Catsiltä kentälle Sierra Barrett sekä Marelka Rest. Henna Salomaa. Ja siinä vapaa väylä ja syöttö Taru Tuukkaselle, jonka oli helppo nostaa siellä sitten Topolle 2 pistettä lisää toiseen päähän kenttään, Sierra Barrett. Ja nyt sitten on aikalisän aika, eli Torpan pojat ottaa aikalisän tilanteessa 11-9. Ja sen verran tuonne tilastoihin saatiin muutosta tuossa, että Taru Tuukkasen heittäessä yhden vapaaheiton ohi, niin hänen 100% vapaaheittoprosentti tältä kaudella hieman nytkähti alaspäin. Eniten hän vapaaheittoja 100% kotijoukkueesta on heittänyt toistaiseksi Henna Salomaa, eli yhdessä ottelussa 6 vapaaheittoa ja 6/6 onnistuneet. Tilanne siis 11-9. Ensimmäistä neljännestä pelaamatta 4-0-9. Ja nyt katsotaan, mitä Torpan pojat sai aikalisällään aikaiseksi. Penkiltä riittää ainakin leveyttä ja laveutta vauhdinpitoon. Ja sitä hyökkäystä nostaa nyt Torpalta Tessa Virtanen, Henna Salomaa ja McGrew 2 pistettä. Cats Lotta Hämäläinen. Henna Salomaa. Ja kaaren takaa Tessa Virtanen tällä erää rautoihin, kun Catsin hyökkäystä nostaa Samolainen. Ja hyökkäyslevypallo on Sierra Barrett, joka myös sitten heitti ja onnistui kakkosessaan 13-11. McGrew, Taru Tuukkanen, McGrew. Ja häneltä huono syöttö, Helmi Valtonen katkoo. Ja Sara Behm nosti Catsin hyökkäystä. Kaaren takaa Lotta Hämäläinen tällä erää pelaa. Ja Torpalta vaihto kentälle 3 Erika Davenport sekä 14 Magdalene Aguey. Tessa Virtanen, Nea Kuisma ja Nea nosto rautoihin, kiista pallo. Kuitenkin siellä sitten kaiken taistelun päätteeksi. Ja nuoli on käännetty Catsin suuntaan, joten 2.18 ensimmäistä neljännestä pelaamatta. Cats hyökkää Lotta Hämäläisen tuodessa palloa. Ja siinä hyökkääjän virhe, Jenna Toivonen tuuppasi Tessa Virtasen parketin pintaa. Ensimmäinen virhe Toivoselle ja kolmas virhe, joukkuevirhe Catsille. Ja virhe tapahtui takakentällä ja nyt
Topon hyökkäystä. Davenport väkivahvasti, todella väkivahvasti ja nostaa kotijoukkoille 2 pistettä lisää. Hieman oli korkea syöttö Sierra Parrottille, hän ei sitä tavoittanut ja näin vuorostaan Topolle pallo. Nea Kuisma ja Tessa Virtanen. Magdalena Aguey, Nea Kuisma, ja nyt mitä suuremmalla todennäköisyydellä hyökkäyskello ei lähtenyt ajoissa käyntiin ja tuomarit määrittelevät tässä sitten hyökkäysajan ja se tulee sama mikä meillä on täällä ruudussa eli 13 sekuntia. Ja Topo jatkaa hyökkäystä. Pallo antaa kentälle Tessa Virtanen. Erika Davenport kääntyy ja nousee heittorautoihin. Mari Kihlström. Lotta Hämäläinen. Ja pallo jälleen Torpan pojille. Tessa Virtanen. Nea Kuisma. Ja kaaren takaa onnistuneesti Elina Mäntynen. Cats puolestaan helppo ajo Saara PM. Siinä jäätiin hieman tuulettamaan edellistä koria. Ja katkossa Sierra Parrott. Cats kaaren takaa 12 Jenna Toivonen rautoihin. Ja näin Torppa taas tulee. Magdalena Aguey aivan vapaana korin alla, mutta sinne ennättää Sierra Parrott samaan palloon. Eli kiistapallo ja nyt taas vuorostaan pallo Torpan pojille. Catsiltä kentälle 20 Mariel Karasti. Kotijoukkoilta Meri Damershow sekä Taru Tuukkanen. Taru Tuukkanen rautoihin ja Catsin hyökkäystä nostaa Jenna Toivonen. Kaaren takaa hieman hätäinen heitto Saara Pemiltä ja näin vuorostaan Topo nousee ja Erika Davenport, Meri Damershow, Taru Tuukkanen kääntyy, nostaa, ottaa vielä oman hyökkäyspallon kertaalleen, mutta toinen heitto myös rautoihin. Kaukaa viime hetken heitto Marie Karastilta. Ja ensimmäinen 10 minuutin neljännes on ottelusta takana. Lukemat taululla 18-13. Hieman tuollaista hermostunutta hätäistä pelailua. Uskomattoman upea myös tuloksellisella rivillä, jossa kakkoset 66,7% tarkkuudella, kolmoset 50% tarkkuudella ja kaikki 6 vapaa heittoa sisään, eli sielläkin sarakkeessa 100%. Ja nyt alkaa olla kaikki valmista toisen neljänneksen alkuun. Catsi lähtee samaisella aloitusviisikolla. 5 Sierra Parrott, 10 Saara PM, 11 joukkuekapteeni Lotta Hämäläinen, 12 Jenna Toivonen ja 44 Mari Kihlström. Mari Kihlström, Parrott ajaa, nostaa ohi Meri Damershow.
Mutta takaa tulee Lotta Hämäläinen, joka riistää, ottaa karkin pois, ajaa ja nostaa Catsille 2 pistettä. 18-15. Taru Tuukkanen. Ja kaaren takaa Elina Mäntynen. Tällä kertaa rautoihin. Lotta Hämäläinen. Janne Toivonen. Sara Peen. Barrett. Ja Torppa vaihtaa. Kentälle tulee 30 Meri Kanerva. Ja Catsillä hyökkäysaikaa 14 sekuntia. Barrett. Häntä puolustaa Aguei. Kaaren takaa Catsiltä 10 Sara Pem. Rautoihin ja Torppa jatkaa ja Torppa myös vaihtaa kentälle 25 Henna Salomaa. Meri Kanerva. Henna Salomaa. Taru Tuukkanen. Ja Erik Davenport. Cats Jenna Toivosen toinen virhe, ensimmäinen joukkueen virhe. Ja Erika Davenport 2 vapaaheittoa ja samalla myös Torppa vaihtoi kentälle numero 12 Kelsey McClure. Erika Davenport 2 onnistunutta vapaaheittoa ja sen myötä tämän iltapäivän pistesaldo 8 pistettä. Lotta Hämäläinen. Aivan loistava syöttö Barrettille. Barrett ei palloa kuitenkaan saa kunnolla haltuun. Henna Salomaa. Ja sieltä loistava syöttö Davenportilta Taru Tuukkaselle ja Tarun oli helppo nostaa 2 pistettä Topon sarakkeeseen lisää. Hämäläinen. Kihlström. Hämäläinen. Ja nyt selkeästi Topo on tiivistänyt puolustusta. Cats vaihtaa tähän kohtaa kentälle numero 9 Helmi Valtonen. Meri Kanerva. Henna Salomaa. Taru Tuukkanen, joka antoi aivan maittavan syötön siinä sitten Henna Salomaalle, joka nosti loistavasti 2 pistettä, kun taas sitten toiseen päähän nopeasti Cats käy kuittaamassa Sarah Barrettin toimesta. Davenport, Henna Salomaa. Taru Tuukkanen ja nyt Taru onnistuu ja Tarullakin tänään jo kasassa 7 pistettä. Catsin kalentavan korin teki Mari Kihlström ja tässä kohtaa sitten aika lisä. Toista neljännestä on vielä pelaamatta liki 7 minuuttia ja 7 pisteen ero Topon hyväksi. Tuossa Torppa selkeästi tiivisti puolustustaan, mutta pari kertaa myös sitten nukahti
ja vastustaja pääsi helpolla, nopealla kuittaamaan ja kaventamaan. Otteluthan eivät koskaan ole selviä ennen kuin summeri soittaa 40 tehokkaan peliminuutin jälkeen ottelun päättyneeksi, joten katsotaan mitä tuolla Topon penkillä Niko Kuusi ja Jussi Syrjänen piirtelivät joukkueen seuraavaksi hyökkäyskuvioksi. Ja päätyyn Henna Salomaa antamaan avausta ja vastaanottamassa Meri Kanerva, joka tuttuun tapaan nostaa Torpan hyökkäystä. Taru Tuukkanen, McClure ja Kanerva ja Taru Tuukkanen aivan vapaana korin alla ja näin Tarun saldo tällä illalla 9 pistettä. Hämäläinen ja näin lipsahti Lotta Laaksoselta pallo. Kotijoukkue vaihtoi kentälle 18 Nea Kuisma. Kanerva. Ja juuri sanomassa, että tiukkaa puolustaa Lotta Laaksonen, mutta puolusti sitten sen verran, että sai itselleen virheen. Ensimmäinen henkilökohtainen virhe ja toinen joukkueen virhe. Torppa vaihtoi kentälle 14 Magdalena Aguei. Taru Tuukkanen, Aguei, Kanerva, Henna Salomaa kaaren takaa rautoihin. Kätsin hyökkäystä nostaa Saara Pem. Ja vuorostaan kaaren takaa heitti Lotta Laaksonen. Topon sivuraja Sierra Barrett viimeisenä palloon koski. Nea Kuisma antamaan palloa kentälle. Meri Kanerva. Kuisma, Magdalena Aguei. Kanerva. Aguei. Ja siellä tavoiteltiin Taru Tuukkasta. Syöttö katkostiin. Lotta Hämäläinen. Barrett. Ja puolestaan Magdalena Aguei riistää, ajaa ja sivuraja kotijoukkueelle. Molemmat joukkueet vaihtaa tässä vaiheessa. Kätsiltä kentälle 12 Jenna Toivonen ja kotijoukkue Topolta kentälle 10 Tessa Virtanen. Hyökkäysaikaa 19 sekuntia. Tessa Virtanen, Kanerva, Virtanen, Kanerva, Nea Kuisma, Taru Tuukkanen ja nyt Taru taas kaksinumeroisella pisteluvuilla. Edellisessä matsissahan Taru teki tuplan 16 pistettä ja 16 levypalloa. Barrett, Hämäläinen. Ei tahdo oikein pallo pysyä Kätsillä nyt mukana siinä Barrettin käsistä päädystä. Pallo ulos ja Topon hyökkäystä nostamassa Meri Kanerva. Aguei, Kuisma ja kaaren takaa tällä kertaa Elina Mäntynen rautoihin. Ja Kätsin hyökkäystä nostaa Hämäläinen, joka ajaa, nostaa rautoihin ja Kuisma ja Kanerva. Ja nyt sitten toistamiseen tässä ottelussa jo Lotta Hämäläinen näyttää, miten keskialueella pallo riistetään ja sitten nostetaan omalle joukkueelle pisteitä. Hieman pitäisi pallon kanssa olla huolellisempi.
Mutta se on myös sitten vastustajan puolustajan hyvyyttä riistoissa. Joka tapauksessa Cats vaihtoi kentälle 44 Mari Kihlström, Meri Kanerva, Kuisma, Kanerva ja Tossu viivalla Taru Tuukkanen hyökkäyslevypallo syöttöä Korinalle Magdalena Agueille, joka nostaa, mutta Seira Parrett saa siinä toisen henkilökohtaisen ja kolmannen joukkuevirheen ja Magdalena Aguei vapaaheittoviivalle 2 vapaaheittoa. Ja näin Magdalena Aguei molemmat sisään. Tämä Laukkalan NMK:n kasvatti. Catsin hyökkäystä nostaa Mari Kihlström. Parrett heittää rautoihin. Nea Kuisma ja nopea avaus Agueille. Taru Tuukkanen. Kanerva takaisin Tarulle. Ja Tarun syöttö vähän jalkoihin Magdalena Agueille, mutta vielä sieltä nousi ja Maud nosti 2 pistettä lisää Torpan poikien sarakkeeseen. Ja tässä kohtaa sitten Cats ottaa aika lisän. Lukemat taululla siis 34-21 ja toista neljännestä pelaamatta 3-29. Tuntuu hieman, että Magdalena Aguei on saanut Sierra Parrettia puolustettua vähän peli-iloa pois. Hän on ollut kuitenkin Catsin tehokkain 2 aikaisemmassa ottelussa. Tehnyt pisteitä keskimäärin 14. Ja toinen vahva pelaajahan tuolla Catsin riveissä on kokenut Lotta Hämäläinen. Toivottavasti joukkue saa Jelena Melton pikaisesti riveihin, sillä hieman kapealla rosterilla joukkue joutuu nyt tässä vaiheessa kautta pelaamaan. Lotta Hämäläinen. Ja siinä pallon menetti Jenna Toivonen. Kotijoukkue hyökkää. Magdalena Aguei saa kun saakin pidettyä pallon kentällä. Taru Tuukkanen. Ja siinä Tarulle hyökkääjän virhe. Se oli Taru Tuukkasen ensimmäinen henkilökohtainen ja samalla myös jakson ensimmäinen joukkuevirhe Torpan pojille. Cats hyökkää. Mari Kihlström. Jenna Toivonen rautoihin. Erika Davenport. McClure. Tessa Virtanen. McClure. Taru Tuukkanen. Lotta Hämäläinen. Kuljetus käytetty ja näin sitten katkoon Erika Davenport ja myös Erikalla tänään jo 2-numeroiset pisteet sarakkeessa, kun Catsin Jenna Toivonen kaaren takaa rautoihin. Tessa Virtanen. Mari Kihlström puolustaa. McClure ei aivan ennättänyt tuohon syöttöön. Lotta Hämäläinen kaarelta rautoihin. Ja päädystä kävi Parrett syöttämässä Hämäläiselle.
Lotta Hämäläinen vapaaheitto viivalle, 2 vapaaheittoa. Ja näin Lotta Hämäläinen onnistui myös toisessa. Hänellä on tänään 8 pistettä sarakkeessa, eniten Catsin joukkueesta. Aguei uudemman kerran. Erika Davenport, Matt Weir nostaa Taru Tuukkanen. Aguei. Taru Tuukkanen ei osunut. No nyt. Erika Davenport nosti 2 pistettä. Sara Peem, Lotta Hämäläinen. Hyvä syöttö sieltä. Mutta Taru Tuukkanen oli katkaisemassa syöttöä ja näin Torpon pojat tulee. Erika Davenport. Magdalene Aguei nousee ja aika tyly kohtalo siinä, mutta Erika Davenport tulee ja paikkaa ja huittaa. Kun sitten vastaavasti Sara Peem onnistui toisessa päässä kenttää kaventamaan lukemat 40-25. Aguei Davenport päädyn kautta. Ja tätä kutsuttiin entismaailmaan niin sanotuksi kalastukseksi, koska kyllä siinä oltiin jo vähän haastavassa paikassa, mutta joka tapauksessa Davenport pääsee vapaaheittoviivalle, 2 vapaaheittoa ja kotijoukkue vaihtaa kentälle Meri Kanerva ja 25 Henna Salomaa. Erika Davenport jatkaa tuota hyvää työskentelyä myös vapaaheittoviivalla ja sen myötä pääsee sitten vaihtoon kotijoukkueelta kentälle tänään ensimmäistä kertaa 4 Venla Salaterä sekä 18 Nea Kuisma. Kihlström, Hämäläinen menee, ajaa ja nostaa 2 pistettä. Lotan lukemat tänään 10 pistettä. Kanerva. Ja nyt viimeinen 10 sekuntia tätä ensimmäistä puoliaikaa, toista neljännestä menossa. Kanerva, Kuisma, Venla Salaterä antaa siinä. Yrittää syöttää Taru Tuukkaselle siinä onnistumatta ja näin sitten kello kulki ja saatiin summeri soimaan ja sen myötä sitten pitkälle tauolle 2 pelatun neljänneksen jälkeen lukemat taululla 42-27 ja palataan taas sitten lähetykseen hieman ennen 3. neljänneksen alkua ja käydään hieman statistiikkaa siinä kohtaa tarkemmin läpi. Ja vielä odotetaan sitten kentälle myös Lappeenrannan viisikko, niin saamme tämän taiston taas käyntiin. Lappeenrannalta kentälle tuo tuttu aloitusviisikko Sierra Barrett, Sara Peem, Lotta Hämäläinen, Jenna Toivonen ja Mari Kihlström. Ja kotijoukkueen avausta antamassa Kelsey McClure.
Meri Kanerva. McClure. Erika Davenport. Taru Tuukkanen keskeltä 2 pistettä. Kihlström. Toivonen. Kihlström. Ja siinä hyökkäjän virheen tekijä Jenna Toivonen, Cats 12, se oli myös Jenna Toivosen 4. henkilökohtainen ja ensimmäinen joukkueen virhe. Ja näin Cats myös sitten vaihtaa kentältä 4 virheen rasittamaan Jenna Toivosen pois ja kentälle numero 9 Elmi Valtonen. Meri Kanerva. McLeod. Ääntä puolustaa Hämäläinen. Taru Tuukkanen. Viekaaren takaa vapaana Meri Kanerva. Tällä kertaa pallo kuitenkin raudoista ulos. Ja Cats tulee nopeasti vastaan. Heittäjässä oli Kihlström. Levypallon, tai esimerkiksi levyyn osunut, mutta pallon otti Sierra Parrott. Lotta Hämäläinen. PM ja Taru Tuukkanen torjuu. Magdalena Aguirre oli menettää pallon ja itse loppuviimein menettikin. Nyt on vähän sellaista hurlumhei. Pallo on nopeampi kuin pelaajat ja toivottavasti nyt saataisiin sitten sellainen kontrolloidumpi hyökkäys aikaiseksi. Taru Tuukkanen ja suoraan vastustajan käsiin ja myös siinä oli katko lähellä Erika Davenportin toimesta, mutta pallo joka tapauksessa Catsille. Lotta Hämäläinen, Sierra Parrott, jota puolustaa Magdalena Aguirre todella hyvin. Lotta Hämäläinen kaaren takaa pallo ilmaan ja päädystä ulos näin. Meri Kanerva ja Mari Kihlström puolustaa virheen arvoisesti. Ensimmäinen henkilökohtainen, toinen joukkojen virhe ja Cats vaihtaa kentälle numero 17 Lotta Laaksonen. McClure, Kanerva, McClure, Taru Tuukkanen. Taru pyörähtää, nostaa rautoihin. Ja päätyllä jatkuu peli. Taru Tuukkanen. Meri Kanerva kaaren takaa ja onnistuu 3 pistettä 47-27. Catsin heittäjä ja korintekijä Saara PM. Tänään Saaralla kasassa 9 pistettä. Meri Kanerva kotijoukkueen hyökkäystä nostamassa Magdalena Aguirre ja häntä rikkoo tilanteessa Catsin numero 5 Sierra Parrott. Se oli hänen 3. virheensä ja samalla myös 3. Catsin joukkueen virhe. Magdalena Aguirre, Kanerva, Davenport, Taru Tuukkanen ja vasemmalla kädellä onnistunut nosto 49-29. Teen kaaren takaa Lotta Laaksonen. Cats jatkaa Parrott ja nyt myös Parrott onnistuu. Sierra Parrottilla tänään koossa 8 pistettä. Kanerva.
Erika Davenport. Ajaa, nostaa 2 pistettä ja vielä virhe kaupan päälle. Catsin saada ensimmäinen henkilökohtainen virhe ja samalla myös sitten 4. joukkuevirhe Catsiltä. Kotijoukkueelta kentälle Tessa Virtanen sekä Henna Salomaa ja Erika Davenport jatkaa vielä yhdellä vapaa-heitolla. Erika Davenport onnistui myös vapaa-heitossa. Erika ja nyt sitten katko Henna Salomaa kaaren takaa. Pallo pyöri kuitenkin tällä kertaa kentälle. Cats, Lotta Laaksonen, Barrett ja Barrett onnistuu ja näin Barrettillakin 2 pisteet, eli 10 pistettä tähän iltapäiväpuhteeseen. Henna Salomaa, Taru Tuukkanen, Magdalena Aguei takaisin Tuukkaselle, mutta hieman syöttöissä on ollut toimimisen varaa. Tuokin oli hieman niin sanotusti matalahko syöttö. Lotta Hämäläinen ja Taru Tuukkanen, elä tule tänne. Davenport rautoihin, Hämäläinen. Ja Taru Tuukkanen jälleen levypallossa. Vahva vaikute siitä, että Tarulle tänäänkin on tarjolla tupla tiistaiseen tapaan. Ja siinä jäi hieman taas ihmettelemään niin syöttäjä kuin syötön vastaanottaja. Hämäläinen kaaren takaa Catsiltä rautoihin Saara Peem. Lotta Laaksonen. Ja Cats vaihtaa kentälle Mari Kielström kotijoukkoilta. No itse asiassa tässä kohtaa otetaan aika lisä. 3/4 pelaamatta 4:37. Mitään aivan käsittämättömiä hienouksia tämä ottelu ei ole toistaiseksi meille tarjonnut, mutta kuitenkin täytyy nostaa esimerkiksi tuo Erika Davenportin todella vahva peli tänään ja myös sitten plus-miinus tilastossa kotijoukkueessa kädessä oleva numero 30 Meri Kanerva. Monta kertaahan sitä tuijotetaan pelkästään pisteiden tekijöitä, levypallonottajia, mutta lähestulkoon yhtä tärkeä, jos ei tärkeämpikin ole sitten tehokkuus ja ennen kaikkea tuo plus-miinus tilasto. Plus-miinus tilasto on sarake sitten on hieman tietysti ikävämpää luettavaa joukkueella, joka on 20 tai 19 pistettä perässä. 52-33 Lotta Hämäläinen antamassa palloa kentälle. Ja sieltä Mari Kielström kaventaa lukemat 52-35. Ja Catsin Lotta Laaksonen oli taistelemassa katkomassa syöttöä ja siitä seuraavana kiistapallon jälkeen pallo Catsille. Kielström, Hämäläinen. Ja
kaaren takaa onnistuneesti Elmi Valtonen 3 pistettä. 52-38. Ja Kuisma Magdalena Aguei menee ajaa tällä erää ohi, mutta levypallon nolkii Taru Tuukkanen ja nostaa oman pistesaldonsa 17. Barrett ja niin vaan sitten Magdalena Aguei tulee ja tarraa palloon kiista ja sen myötä sitten pallo kotijoukkueelle. Cats vaihtaa Barrett hetkeksi penkille ja kentälle numero 10 Saara Heem. Tessa Virtanen, Nea Kuisma, Magdalena Aguei. Tessa Virtanen, Taru Tuukkanen, Henna Salomaa, Maud ja kaaren takaa Tessa Virtanen, tällä kertaa rautoihin Lotta Hämäläinen, PM Hämäläinen. Kaaren takaa Mari Kielström, tällä erää kuitenkaan onnistumatta. Maud Aguei, Tessa Virtanen, Henna Salomaa ja Lotta Hämäläinen potkii pallon sivurailta ulos ja kotijoukkue vaihtaa kentälle Erika Davenport sekä Kelsey McClure ja myös Cats vaihtoi kentälle Sierra Barrett. Henna Salomaa Virtanen ja pallo Lappeenrannan Cats joukkueelle. Eem tulee kuljettaa, mutta Henna Salomaa nappaa pallon pois ja nyt oli kyllä lähellä, ettei olisi ollut virhe. Henna pitää kuitenkin vakuuttavasti pallon, harhauttaa, nostaa 2 pistettä. Pienet nimiset matkalla ei juuri haittaa. 56-38, kun taas sitten Catsin Barrett nostaa toistamiseen, mutta Henna Salomaa ottaa sen verran tukevan otteen kädestä, ettei ainakaan toinen yritys enää koriin mene. Mutta katsotaan miten käy. Vapaa heittoviivalla Sierra Barrett 2 vapaa heittoa ja Topo vaihtoi kentälle 30 Meri Kanervan ja Sierra Barrett tänään ensimmäistä kertaa vapaaheitossa. Ensimmäinen onnistui ja toinen ulos, joten taululla 56-39. McClure, Henna Salomaa. Nea Kuisma ei syöttöä tavoittanut, mutta pallo kuitenkin vielä Torpan pojille. Hyökkäysaikaa jäljellä 7 sekuntia. Ja Henna Salomaa. Mutta syöttö oli hieman korkea ja näin toiseen päähän vauhdilla Lotta Hämäläinen. Kelsey McClure on pakotettu ottamaan toinen virhe. Se oli myös toinen joukkueen virhe ja Lotta Hämäläinen vapaaheittoviivalla ja 2 vapaaheittoa. Lotta Hämäläinen 2 pistettä ja näin lukemat taululla 56-41. Meri Kanerva
Davenport ja Saara Behm. Syötön välissä Henna Salomaa, Meeri Kanerva, Henna Salomaa ja Kuisma. Kahden takaa McClure ja onnistuu. Kelsey McClure 3 pistettä. 59-41. Kihlström ja Erika Davenport katkaisee syötön Korinalle, Meri Kanervalle ja Meri Kanerva nostaa uudestaan lukemiksi 61-41 ja sen myötä sitten Catsin valmentaja Petri Joukainen ottaa aikaa. Ja nyt myös Lappeenrannalta Sierra Barrett kentälle. Ja ottelu on valmiina jatkumaan. Lotta Hämäläinen pallon Kihlströmille. Ja tuo sitten itse nostaa jälleen kerran Catsin hyökkäystä. Meri Kanerva puolustaa. Barrett ja Meri Kanerva rikkoo. Ensimmäinen virhe ja kolmas joukkuevirhe. Vapaa heittoviivalle jälleen Sierra Barrett. Näin Sierra Barrett jatkaa tämän ottelun 50% vapaaheitto tarkkuutta. McKelsey, Davenport, Kanerva ja kulmassa Henna Salomaa. Kahden takaa Kanerva, Erika McClure rautoihin, Erika Davenport levyssä. McClure puolestaan onnistuu nouttamaan levypallon. Henna Salomaa ajaa päädystä ja nostaa eturautaan. Ja Kuisma, Meri Kanerva ja nyt kahden takaa Henna Salomaa ja nyt onnistuu. 3 pistettä Henna Salomaa. 64-42, kun vastaavasti sitten toisella päässä kenttää käy Catsin Helmi Valtonen kuittamassa tuon kolmosen. Ja kotijoukkueen hyökkäystä nostaa McClure ja Kuisma harhauttaa, heittää rautoihin. Ja näin sitten saatiin myös tämä neljännes ottelusta taputeltua 64-45. Ja kolmen neljänneksen jälkeen Catsiltä pisteentekijöitä Sierra Barrett ja Lotta Hämäläinen, kumpainenkin 12 pistettä, 11 pistettä Saara Behm, 6 pistettä
tuplakin. Sieltä myös tämän illan tilastoihin kirjautuu 5 pistettä on tänään tehnyt Meri Kanerva, 7 pistettä Enna Salomaa, 5 pistettä niin ikään Kelsey McClure, 4 pistettä Nea Kuisma, 4 pistettä myös Magdalena Aguei ja 3 pistettä Elina Mäntynen. 10 sekuntia ja käynnistyy tämän ottelun neljännes. Lukemista 64-45. Pallo kentälle antaa sieltä Catsin numero 12 Jenna Toivonen. Mari Kihlström, hämäläinen, loistava syöttö Lotalta siinä Sierra Barrettille, jolla oli helppo työ nostaa Catsille 2 pistettä. Meri Kanerva, McLeod, Lotta Hämäläinen kuitenkin yritti siinä katkoa. Ja Topalle jäi hyökkäysaikaa 15 sekuntia. McLeod, Davenport, ajan loppuun asti kaatuva heitto ja näin sitten pistetili 21, kun kotijoukkue katkoo ja nyt sitten McLeod rauhoittaa Meri Kanerva. Kulmasta kaaren takaa Magdalena Aguei ei osunut renkaaseen, joten nyt tuli uusi hyökkäysaika. Erika Davenport ennätti kuitenkin heti kohta nostamaan kotijoukkueelle 2 pistettä, kuten myös oma pistesarakkeeseen, joka on nyt sitten lukemissa 23. Magdalena Aguei, ensimmäinen virhe. Ensimmäinen joukkueen virhe ja Topo vaihtaa. Meri Damashu. Toivonen. Barrett. Aguei. McLeod. Meri Damashu. Oli hieman haastava poikkikentän syöttö, mutta toiseen päähän tuli myös syöttö ja siitä syöttö katkoi ja pallon kävi ottamassa Kelsey McLeod. Korin alla aivan vapaana Nea Kuisma ja Kelsey myös sen näkee, syöttää ja Nea nostaa 2 pistettä Torpan pojille. Barrett. Ja todellakin erityismaininta tänään Magdalena Aguei, joka on puolustunut Barrettin todella hyvin. Edelläkin tilanne ja huono syöttö oli hyvän puolustuksen tulosta. Meri Damashu kaaren takana ja nosti siinä rautoihin liian ahnaasti sitten pallon perään ja tilastoihin Merin ensimmäinen virhe ja Topon toinen joukkueen virhe, kun Cats vaihtaa kentälle 17 Lotta Laaksonen ja myös kotijoukkue Topo vaihtaa kentälle 10 Elina Mäntynen. 70-47 Lotta Laaksonen tuo Catsin hyökkäystä tuo loppuun asti ja nostaa koko lailla helpon korin. Ja oli hieman, siinä oli avoimet ovet, väylää, tule tästä. Ja niin sitten myös tultiin ja nostettiin kori. Meri Damashu kaaren takaa Elina Mäntynen ja toiseen suuntaan sitten vauhdilla Lotta Hämäläinen
tulee, kuljettaa, pysähtyy, heittää, onnistuu. 70-51. Magdalena Aguirre näkee siinä väylää ja ajaa. Catsin Sierra Barrett saa 4. virheensä ja Magdalena Aguirre vapaaheitto viivalle. Tämä Klaukkalan NFK:n kasvatti. Ja pisteitä 1 ensimmäistä onnistunutta vapaaheitosta, mutta hyökkäyslevypallo jäi kotijoukkueelle ja 2 pistettä Meri Kanerva. 73-51. Catsi vaihtaa. Vuorostaan kentällä on tulossa numero 9 Helmi Valtonen. Beem. Hämäläinen. Beem. Aguirre ja siellä oli Kelsey McGrew ensin torjunnassa. Lotta Hämäläinen ja Kelsey McGrew jälleen katkossa Taru Tuukkanen. Kelsey McGrew. Magdalena Aguirre, Merita Monsieur, McGrew. Ja Cats tulee Lotta Hämäläinen ajaa, pujottelee ja nostaa 2 pistettä. Ja Torpan pojat vaihtaa kentälle 5 Erika Davenport. Ja myös Cats vaihtaa kentälle 12 4 virheen rasittama Jenna Toivonen. Merida Monsieur. Taru Tuukkanen. Ja Taru löytyi korinalta Magdalena Aguirre, joka kuitenkin nosti tällä kertaa ohi ja sitten otti virheen. Päälle toinen henkilökohtainen virhe ja 3. joukkuevirhe. Lotta Laaksonen. Lotta kaaren takaa pallo ilmaa. Erika Davenport levyssä. Merida Monsieur. Taru Tuukkanen ja Taru antoi Merinen, mutta siellä hyvin puolustus vastassa ja näin pallo Catsille. Kotijoukkue vaihtoi kentälle 11 Vesa Virtanen. Ja myös Cats vaihtaa kentälle 44 Mari Kihlström. Lotta Hämäläinen ja siitä pitkä 2 rautoihin Erika Davenport. Taru Tuukkanen aivan vapaana nostaa 2 pistettä Erika Davenportin syötöstä. Ja virheen myötä Taru vielä 1 vapaaheittäjä. Se oli Helmi Valtosen, Catsin numero 9 ensimmäinen virhe ja Tarulta vielä tuohon onnistunut vapaaheitto. Catsin Toivonen nosti ohi. Elina Mäntynen, Maud Aguirre, Taru Tuukkanen. Hyökkäyslevypallo
ja toinen hyökkäyslevypallo ja sitten kaaren takaa Lotta Hämäläinen ja flipperin jälkeen pallo Catsille, Kihlström ja Erika Davenport noukkii pallon maasta, tulee ja kaaren takaa numero 10 Elina Mäntynen 3 pistettä. Barrett osui levyyn ja Tessa Virtanen pallon kanssa. Magdalene Aguei, Erika Davenport rautoihin. Ja näin vuorostaan Cats hyökkää, Kihlström levypallo Magdalene Aguei. Tessa Virtanen vastassaan Kihlström. Tessa Virtanen ajaa ja hyökkääjän virhe. Se oli Tessa Virtasen ensimmäinen virhe, 4. joukkuevirhe. Ja kotijoukkue Topo vaihtoi kentälle 4 Venla Salaterä ja 18 Nea Kuisma. Ja samassa Cats otti aika lisän. Otteluaikaa jäljellä 3.06. Lukemat taululla 79-53. Ja Torpan seuraava naisten kotiottelu on keskiviikkona 20. päivä kuluvaa kuuta 18.30 ja Topon miesten kotiavaus lauantaina eli ensi lauantaina 16. päivä kuluvaa kuuta kello 18 vastassa silloin JPA Jyväskylästä. Ja Taru Tuukkasella, kuten ennustelin, on tupla täynnä. Tähän mennessä 20 pistettä, 10 levypalloa. Erika Davenportilta 23 pistettä ja 9 levypalloa, eli yhtä levyriä vaille tupla myös sitten tarjolla tähän iltapäiväpuhteeseen myös Erikalle. 3.06 pelaamatta, 79-53. Ja näin Lotta Hämäläinen avasi pelin. Mari Kihlström ja Lotta Hämäläinen. Marius Greenin sai todella hyvän syötön, mutta viimeistely ontui ja Tessa Virtanen nostaa sitten kotijoukkueen hyökkäystä. Kaaren takaa pallo ilmaa ja Elina Mäntynen onnistuu jo kolmosessa tänään, eli Elinan pistesaldo 9 pistettä, kun toisessa päässä kenttää 10 Saara PM kävi kaunistelemassa omaa saldoaan jo 11 pisteeseen. Kihlström, Hämäläinen, Lotta Hämäläinen ja kaaren takaa pallo ilmaan. Eetu Rautaa kiistapallossa. Nea Kuisma ja Sierra Barrett. Ja Torpan pojat laittaa kentälle 30 Meri Kanerva ja tuon kiistan jälkeen pallo Torpan pojille. 2 minuuttia 5 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Nea Kuisma ja näin sitten jälleen kerran ryöstöhommissa Lotta Hämäläinen ja käy nostamassa siitä sitten helpon korin. Se oli 3. selkeä ryöstö Lotalle tähän otteluun. Kun taas vastaavasti toiseen päähän kenttää hyökkäsi ensin Venla Salaterä ja sitten Taru Tuukkanen kävi korjaamassa levypallon ja nosti
Ja Kätsi vaihtoi kentälle 20 Mariel Karastin. 1.41 taululla, ruudussa 1.40 nyt. Barrett. Taru Tuukkanen levyssä. Meri Kanerva. Ja jälleen kerran, voisiko sanoa jälleen kerran, Lotta Hämäläinen 4. selkeä keskikentän ryöstö. Hieman huolimattomuutta pallon kanssa. Lotta on todella hyvä pelaaja, joten siinä kannattaa olla tarkkana, kun hän tulee. Ja Venla Salaterä tossut viivalla, pallo Kätsille. Ja hieman myöhässä tultiin pyytämään Topolta vaihtoa. Se tulee seuraavaan katkoon. Barrett ajaa, nostaa 2 pistettä ja Nea Kuisma ensimmäinen virhe ja Sierra Barrett vielä 1 vapaa heitto. Taru Tuukkanen levypallossa. Mary Camushu. Taru Tuukkanen. Venla Salaterä. Ja Kaaren takaa pallo ilmaan. Elina Mäntysen toimesta tällä kertaa rautoihin. Ja vielä näemme ainakin 2 hyökkäystä. Cats tulee. Ja Kaaren takaa heittamassa Saara P. 20. Taru Tuukkanen. Ja siellä oli Saara P. katkossa. Hyökkäysaikaa jäljellä 13 sekuntia. Otteluaikaa 18,8 sekuntia. Taru Tuukkanen. Ja nyt todella hyvä syöttö Meriltä Tarulle, ja Tarun oli helppo nostaa lukemat 86-61. Vajaa 5 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Ja vielä 1 heiton ehti Lotta Laaksonen Kätsen toimesta ottaa. Näin saatiin ottelupäätökseen lukemat taululla 86-61 Torpan poikien voittoon. Ja katsotaan vielä sitten nämä tämän palkittavat. Ensin katsotaan Torpan poikien